Nyt me lähdetään ottaa selvää, kumpi meistä voittaa tämän legendaarisessa Rock Hillissä kolmen kiekon haasteen. Pelataan 5 väylää ja meillä on täällä nyt kummallakin ihan uutta S-linea. FT3 tuntuu aika hyvältä, FT1 tuntuu hyvältä ja FT1. Eli kummallakin samat työkalut, ihan tuoreita kiekkoja ja käydään katsoa 5 väylää, miten meillä menee, miltä kiekot tuntuu ja kumpi on tänään kovempi ukko niin sanotusti. Ei muuta kuin lähdetään katsoa, miten homma toimii. Nämä on kummat kiekot tosiaan nyt Discmanian ihan uusimmat uudet Stokki S-linet, eli tulee täydennystä Stokki-kiekkoihin ja FD1 on mun lempikiekko. Tää on aika hyvä. Tää on tämmönen Fore-työkalu. Flätti ja ei oo ihan niin vakaa varmaan kuin joku Doombirdi. Tän päivän ensimmäinen väylä, legendaarinen par 5 väylä. Toivottavasti ekalla väylä ainakaan veteen hävitetä näitä, tulee muuten lyhyt haaste. Mä ajattelin heittää Foreella, mutta sit heitä mitta böröön, niin pakko varmaan heittää täällä ryhtyllä, mutta täällä mielestäni veteen. Se on riski, mikä on otettava. Sulla on niin hyvät muistot täältä Rock Hillistä viime vuodelta, että sä saat kyllä nyt ottaa honorit ja aloittaa. Niin veikkaa, että kiekko häviää tähän, mutta ei se mitään. Tuulee vielä tuolta, niin nui ja järvessä. Se pitää sanoa, että nää on nyt kummallekin meistä ihan oikeasti ensimmäiset heitot näillä kiekoilla. Pitää vähän nyt arvioida, että millaisia ne on. Mitä veikkaat? Tommoseen kulmaan. Mä veikkaan, että se voi olla aika hyvä. Jäi kuiville. Joo, vähän oli pelokas. Yes. Mua vähän kiinnostas toi rysty kans, mut musta tuntuu, että mä oon nyt niin nössö, että mä heitän tää FD3 Poreen ja lähden pelaa niinku heitto kerralla. Nössö, mikä nössö, mutta... Se on just näin. Miten toi kiekko lentää? Aika kiva. Toi, se on FD3. Toi oli FD3. Pore. Ei ollu niin vakaa mitä Doombird. Mähän sanoin. Aika jees. Lähteekö samalla kiekolla uusiksi? Aika hyvän näköinen. Kyllä. Kaunisti lentää. Kyllä. Oikeastaan tää on kyllä pöröpaikoilla vieläkin. Tää on pöröpaikoilla, mutta mä teen nyt sillä tavalla, että mä otan tän FD3 uusiksi. En testaa tota vielä. Mä haluan vaan sijoittaa sen tuolta pikku hyssälle. Älä mene veteen. Mene veteen, mut silleen, että saa takaisin. Niin. Yes. Ja mulle stroukki. Sanoitko sä oikeesti, että mene veteen, mut siltä vaan sen saa takaisin? Voi vittu, mikä totta. Mitäs mietteitä? No, mä oon täällä kerran käynyt, mut mä oon silti kyllä konkari täällä. Että tästä ei kannata lähteä mitään urheilemaan, että ihan vaan tonne. Rantaa vaan. Joo. Tästä voi ihmiset ottaa niinku tipsejä, miten fiksu mies toi Niklas on. Noin. Järkipeli toi miehen tähän, mutta millä se tästä vie miehen korille, niin se on eri asia. Tässä järkipeli, että mieluummin tonne liian suoraksi kuin liian vasemmalle, että tällä vaan. Paljonkohan tästä on mittaa? Varmaan joku 110. Eli FD1 vähän niinku tehty mitta. Oli kyllä aika suora. Näytä vähän muuta. Suorempi kuin mitä mä oon heittänyt C-laineen. No. Järkipeli. Siinä niin kävi, että joutui tuolta vedestä tää kaivamaan, mutta ei se kahta kertaa veteen varmaan mene. Tää vaan nyt muistaa, että tässä on vähän enemmän liitoa kuin Doombirdissä. Mutta tää ei niinku dumppa. Tää hakee vähän tuolta tarpeeksi oikealta. Liian suora, mutta hyvä virhe tehdä tuo. Toki on putilla varmaan. Aika pitkäks meni. Tuossa on kyllä ihan niinku järkyttävä liito. Ei oo niin ylivakaa mitään muuta FD3 mitä mä oon heittänyt. Se on aika hyvä pure. Jäi peli, mutta pitää kyllä sanoa, että en ois uskonut, että FD3 tulee näin pitkälle, mutta positiivinen ongelma sinänsä. Korin takana löytyy OB sitten heti. Laittaa alle, niin se haittaa. Paineet sulle niin sanotusti. Okei. Chanssi ottaa heti eka väylä liidi. Seuraava väylä, Miitsy-väylä. Tää on niinku paperilla FD1 ihan täydellinen väylä, mutta jos tää on nyt vähän suorampi kuin C-line, niin pitää tähän pieneen vastikseen kyllä jotenkin kouluttaa tätä rätisti. Mä haluan testaa tän nyt, mä jätän FD3 kokonaan. Nyt on kyllä OB. Niin se kyllä on niin vakaa kuin C-line. Mutta mä oon tommoista kaivannut kyllä. Sinänsä hyvä, vaikka se nyt meni OB:lle. Kumman se valitsee nyt, kun näitä? Mäkin tällä meen. Näit mun. FD1:llä. Vähän enemmän hysseä vaan, niin kyllä tää toimii. Musta tuntuu, että tuo on käteen vähän flätimpi ehkä kuin C-line. Mun olisi nomekkaampi. Okei. En mä tiedä. No noissa on kyllä eroja. Nyt on hyvän näköinen linja. Mutta onko liian suora sekin? On se peli.
Siinä oli niinku se haluttu hysse. Tää on paha väylä, kun jos tonne alttiin joutuu, niin tähän dropille joutuu, mutta onneksi nyt ei ole vielä kisat, niin voi yrittää. Ihan kun ei yrittäis muutenkin. Pelissä. Sulla jäi toi nyt aika kivasti tähän sisään, mutta on se kyllä tiukka putti silti. Vielä tuulee takapäin, niin täytyy uskaltaa putalla kori yli. Kyllä. No, ei se kauas vetemään, jos ohi menee. On se. Se on Rock Hillin kuningas, Niklas Anttila. On se konna. Laitan pömpeli. Nice layup, sanoi Calvin, eli ota siitä. Niinkä sille voi, tuo tuu vaan nöyrty. Jäi. Ei eroja tällä väylällä. Pitää kyllä sanoa nyt niin kuin heti tälle muutaman väylän jälkeen, niin nämä on kyllä selkeästi alivakaampia, mitä niin kuin aikaisemmat FD3 ja FD1. Et jos mä esimerkiksi tuota FD1 vertaa mun omiin CLA FD1, niin ne oli kyllä paljon vakaampia. Se on kyllä ihan kiva, koska mä oon ainakin kaivannut vähän semmoista suorempaa FD1. Kyllä, ja liitoa kyllä löytyy aika paljon. Että jos vertaan CLA, niin tää on vähän suorempi, mutta jos vertaan vaikka Doombird, niin tää on aika paljonkin suorempi. Että hyvä vaikka just vähän suoremmaksi FD3-päkiin tai sitten onkin foreen tai muu. Ja pitää kyllä tästä uudesta muovista sanoa, että mä tykkään, kun tää tuntuu ehkä vähän jäykemmältä, mitä suuri osa S-lineista. Koska mulle ne on usein vähän tiiäks liian gummy, mutta nää on vähän jäykempi. Joo, vähän jäykempää muovia. Ihan kiva. Kivan näköistä. Näitten julkaisupäivät, mä pistän ne tohon noin. Sit kun nää tulee storeen, niin jos kiinnostaa, niin käykää itsellenne hommaamassa uutta muovia. Ja osta P1 samalla. Nyt jatketaan väyli. No nyt on kuule Niklas se kaikista jännittävin väylä. Eli mikä väylä? 17 haariväylä. En mä tiedä, onko tää nyt niin vaikea, että koskaan missannut. Että. Oho, on se kyllä. Mut aina, sama kiekko, FD3. Äijä johtaa yhdellä, kaksi väylää jäljellä, joten nyt ei kannata saarta missään. Kisapeli on ehkä heittää tonne oikealle, mutta nyt mä haan ehkä vähän lähemmäs koria tohon. Se onkin kympirinki. Ja pelataan tohon vasempaa koria tänään, niin on vähän haastavampi. Mut nyt on ainakin hyvä kiekko tohon foreen. Ei pitäisi jäädä kiekosta kiinni. Vähän jännittää, mutta... Onko riittävän pitkä? No oli se. Pääsi sinne. Tämähän on kun tehty tämmöltaiseen foreen, kun ei tarvi heittää niin kovaa ja tohon asennetaan toi kivan värinen kiekko käteen. Ja... Onko jopa houli? Vähän pakko se voittaa. Niin, kunhan ei tuota saarta missä. Vähän mä koitan. Vähän houlia, mutta kun ei saarta missä. Niin. Se ei kyllä sovi samalla lauseen tällä väylällä. Tää on käynyt jo kerran uimassa, niin ei se kyllä haittaa toisen kerran käy. Kyllä siinä vähän yritystä on. Ei saakeli. Se on birdie. Se on Obel. Ei mitään. Se on villissä. Kamera läpi näytti, että Specsaversilla. Mä väitän edelleen, että se on tuolla järvessä. No nyt katsotaan. Heitä varaheitto. Sitten laitatte, enkä heitä, kun laitatte kommentteihin sitten, että Niklas Specsaversilla, jos se on saaressa. Katoin kamera läpi. Nyt mennään katsoa. No niin, mä sanoin, että tuli näihin pitkiin Ei. Joo, et takas tiille vaan. Voi mä käyn sinne Specsaversille joo. Joo, mutta voit samalla kiekolla heittää. Siitä kiekko mukaan vaan. Mitä? Mä näin se tuli, se osui näihin vesikasveihin eikä näihin ruohoihin. Tää on nyt noloa, kun mä laitoin hirveen meuhkaat semeet Specsaversia. Mitä? Hei, tota ainakin treenii tähän väylään. Riittääkö yksi kiekko mukaan? Kyllä se aina urputtaa, mutta mä oon yleensä oikeassa aina. Joo, uutta yritystä vaan. Peliin tulee. Kyllä, tälleen se kuuluu heittää tänne vaan oikealle ja sitten pitkää puttia tai jotain. Tähän väylään voi ottaa pöreä, mutta aika se on riski. Tähän voi ottaa sitä vähän isompakin lukua. Kävit hankkiin ne lasit vai? Nyt kyllä. Nyt osuu kyllä pilkka omaa nilkkaa. Arvaatko mitä? Positiivista on se, että mä kyllä tykkään tästä forella, että toi menee ehkä suoraan päkin. Onko jenkessä vielä lasikauppoja? Jos tää menee säkkiin, niin sit mä en kyllä tarvii vielä laseja. Hän tekee. Helvipä vielä ilman laseja. Hän tekee. Kyllä se tekee. Onks sulla jotkut omistusluvat tänne Rock Hilliin? Saiks sä jonkun avaimen pormestarin viime vuonna? Ja mä tiiä, mä tänään mietin, että Ripa on täällä vähän helpompaa kuin muualla. Ai. On kiva. Ota siitä. Tämän päivän viimeinen väylä eli USDGC:n päätösväylä eli 18. Tässä on nyt vähän niinku oikeastaan näilläkin aikoilla kaksi pelikirjaa mä sanoisin. Joko heittää fore tohon tuolla FD3 tai hakee FD1 vähän pidempää siivautusta. Joo, mä ite en tykkää tähän tuosta kämmenestä kun se lähtee rollaamaan aika usein, mutta mä tiedän meillä ei ole mitään hitaampia kiekkoja oikein, niin varmaan tää fore pitää heittää. Mä katson sen mukaan mitä sä teet, niin sit mä voin tehdä jotain muuta. Peli. Kyllä. Jos tohon dropparin kohdalle pääsee, niin se on paremmin paikallaan. Katsotaan miten se uusi kämmenkiekko sulla nyt toimii siellä.
Ai vitsi. Vähän vielä. No se on siinä dropparilla. Aika nätisti lentää kyllä poralla. Kyllä. Toi vähän niinku tota, tulee mieleen Doombit 1. Semmonen suorempi FD3. Tiedätkö mitä mä teen? Mä sain äsken treenata tällaista forea tossa pari kertaa, niin mä näytän teille nyt mistä tää uusi FD1 on tehty. Koska tää on vähän alivakaampi, niin ohittaa tonne hanaa ja olla melkein putilla jopa. Näytä mistä Hyttynen pissii. Joo. Peidaan. Peidaan nyt. No voi räkää. No siitä on kumminkin paarin tehtävä. Sama. Mä näytän vielä tää pore. Joo, suorempäkin. Ainakin mulla menee. On se kyllä itselläkin, koska mun doombirdit on vähän liian vakaita forella. Kyllä. Hienoa. Tää oli se mitä piti. Ja... ehkä mä halusin niinku tohoa, mutta kai tääkin nyt kelpaa. Kai tää nyt kelpaa. Kummalla otat? En tiiä. Tuolla niinku näkyy tuo teltta, niin teltasta 30 metriä vasemmalle niin löytyy kori. Tää heitto on niinku vuoteen heittänyt. Tää on ehkä privassa niin kaikkein tarkoin heitto. Eli joutuu vähän aikaa hinkkaamaan, mutta ehkä mä heitän tällä vähän vakaammalla. Kyllä mä oon nähnyt ennenkin, kun sä tässä onnistut. Niin... joo, tähänkin on päkkiä pöröikisassa vaan. Että... no niin, on se kyllä. Jättäkää kommentteihin, miten komea ja itse varma tuo kaveri on. Tää heitto on kyllä kun muista ollenkaan. Kai se on jotenkin kiva heitto. Se on kyllä ehkä... onko vähän tiukka? Heitän täältä. Tämmösen ylämäkerran nappia toi voi olla aika jees. Vähän alivakaampi. Saa vähän paremmin liitoa. Nyt mä höpötin jotain ihan omia. Kaikki niin mä yritin, mut vähän liikaa kääntyy FD1 yli. Laitetaan tästä nyt tää FD3 sit tonne korjalle. Nyt kun istuu vaan, niin on hyvä. Toikin voi olla järvessä tai sitten millissä. Se on vähän tämän paikan asenne. Jep. Tää on kuule, tän tiekon kun mä niinku nyt ymmärrän, että kuinka alivakaan tää on verrattuna C-lainiin, niin mä rupeen tekee tällä tuhoja, musta tuntuu. Se on vähän niinku FD, mutta... tää on vähän niinku FD, mut mun käteen mukavemman tuntuna. Sen takia mä heitäkin FD1. Tää niin sanotusti tonne laboratorioon, ja siellä tehdään vähän lähempää tutkimustyötä, ja sen jälkeen tää lähtee oikeaan käyttöön. Missähän mä oon muuten? FD3, missä oot? Voi jumaa! Sanonko mikä? Miten se tonne päädyit? Tähän väärään tuu bogia kirveelläkään. Se on pelkkää pöröjä, mitä tähän tulee. Ja arvaa, missä mä oon. Eiku tuolla. No mä jo luulin, että mä oon vedessä ihan varmasti. Mun toinen. Varmaan tuolla. Tuo. Miten ne on? Okei. Okay. Nyt kyllä muistin väärin itse ainakin, mitä tää väylä menee. No, pistähän viimeinen naula mun arkkuun, niin voidaan naulata se sitten kiinni yhdessä. Melkein olka, mutta ihan. Tähän se kaikki tulee myös sunnuntaina tiivistymään. Kuka vie voiton? Kuka on kovin? Ja onko se Niklas Anttila? Saattaa se olla. Ui saakka. Pidi bam. Ei se baarit koreen niin sanotu selväylän pilaa, ei vaan tän putin sisään. Out. Istu. Hyvä lupa videolle, jos mä tätä kisaa voittamaan, niin mä teen näin. Ei. Montako strokki tarvii? Mä johdan 3 tässä kohtaa, niin mä lupaan, että mä yritän jalalta. Sinne se menee ja tosta. Yks kalvini. Voitin. Meitsi ainakin dikkas näistä uusista S-Linein kiekoista, mitkä on nyt tullut lisäyksenä, tai siis tulossa lisäyksenä Discmanian stokkikiekkoihin, niin sanotusti. FD1. Yllättävän suora. Tulee mieleen kakkosunin FD. Menee suoraan ja feidään, mutta ei kumminkaan mikään semmonen jyrmyli, että hyvä liitävä selveraippa. Ja sitten kouluarvosana 4/10. 8+. Tämä, tänne on nimikin tullut pohjaa ja tämä menee suoraan päkiin. Mulla on tää ikivanha Glovi FD3, niin tää on niinku identtinen tän kanssa. Aika saman muotoisia tässä kun katsoo. Kyllä. Kummatkin on aika tolleen matala profiili. Ja... joo, tämmönen on kiva tämmönen vähän suorempi FD3, niin tää on forella ja sit tommosia suorempi, mutta kumminkin luotettavia heittoja. 9. Aika kova. Tää on niinku kiitettävä. No mun pitää sanoa, että on FD1 miehiä muutenkin, niin tää on kyllä hyvä lisäys mulle. Vähän alivakaampi, mitä mulla on tällä hetkellä bagissa. Ja tää FD3, mulla on vähän puuttunut semmonen niinku suorempi forekiekko, koska mulla on ollut pelkkiä doomboardeja bagissa, niin Maple Hilliin meni mun hakattu FD1, niin toi on itse asiassa suoraan aika lailla korvike sille. Ja tästä tulee hyvä varsinkin forella ja sit jos tarvii vähän liitävämpiä rystyheittoja. Tolle mä annan 9 ja tälle mä annan 8+. Ihan vaan sen takia, että meillä ei tule niin paljon yleensä suoria foreja heitetty. Mä heitän niin paljon dumppaa vipraa. Julkaisupäivät mä laitan tohon vielä. Käykää hommaamassa Discmania Storesta. Tilaa kanava, tilaa Niken kanava, tykkää videosta. Kommentoi alle, että kumman kiekon sä haluut, niin mä arvon kahdelle äijälle yhdet tämmöset kumpaankin. Sillä selvä. Kiitos tästä. Nähdään. Sano. Ja kattokaa Nikenkin video. Moi moi. Moi moi.